Sorry. Se oli mun. Jaha. Mitä ne käy? Kona sisään. Sinnehän se meni. Joku meni. Valko. Totta noin. Se totta noin. Mikä tää? Se on mitään, on kyllä. Raida oli se. Kuule löydä. Se keskemä nostat kiinni. Kas kummakas. Oo. Tästä oranssia. Missä? No siinä. Ilme. Joku meni. 13. Se on sun. 13. Se meni se oranssi. Lähdetä talvella. Täällä. Tämä. Minne päälle? No ihan. Sinä. Tuosta näkee. Nyt tuosta näkee. Ai. Uimaa. Ja käsipallo vielä kaikellisesti. Kaupungin kukkuraksi. Laitapa. Tänne se kakka. Ai. Mikä meni? Ai. Tätä peli. Ai. Joo, täällä täyttää viruksia, mitä on uudet. Ei mitään. Täällä ei tysti. Joo. Eihän tässä mitään vahinkoa päässyt käymään. Vähemmistään sorrat. Ois. Toivotaan. Onko se käsipalloa? Joo, tää sinne päin. Tuu. Joskus kaikkapa lyödä. Jos ysiäpäs löisi sillä valkoisella pallolla, sillä mailalussa. On vähän kuin pingaaripäin, se ei tiedä mihin tästä. Ei sykätä kuolua tehty. Jakaa kiijoitutti ai. Kävikö näin? Kyllä, mitä se muuten oli? Ei tainnut tulla filmimateriaalille mukaan, mutta uskotaan, että tavallehtelijasta tänne. Katsotaan sitten. Jälkipeleissä. Saattaa olla muuten ratkaiseva juttu toikin sitten. Aika hieno. Siellä on sinun palussi. Meni sinne. Siinä on sinulle pallo. Ei. Nyt tämä. Ja se on muuten käsipallo. Anna. Aha. Tota.
Sen se. Ai. Mitäkään siinä tapahtui nyt meni. Ai. Täällä tapahtuu hirveitä. Tätä lyö. Sitä lyödään ja sillä mailalla. Joo, hyvä. Minä päin. Nyt on vapaa. Vaikkapa tänne päin, mistä kuuluu ääntä. Minä en tiedä. Se oli melkein. Kyllä se siitä jossain vaiheessa. Kärpänen, toi meni kärpänen. Mä luutan, että on lausunut. Sitä kertaa erolta, koska sen karkuus ei ison mailan kanssa. Kenen vuoro? Se on ton vuoro, mutta se ei se saa mun nelos. Pallo on eksynyt. Mitä sitten lyödä? Se on toisella puolella pöytää. Se on yksi. Ei se ole. Mistä? Tähän kaikki valot saman näköistä. No se mitä ei niitä Tuntomerkit täsmäinen on pyöreitä ja sitten hyvä. tuossa kiiltävähköjä. Nyt on se johonkin. Ei se nyt mihinkään. Otetaan täällä sitten. Jatkoroikkokin. Nyt on miehellä mittaa. Välissä on ehkä. Kun on reissulla meillä mukana. Ja sinä tulet tänne vielä vasta. Joo. Onko se ne muu? Ei. No joo. No, ei. Nyt lähtee. Onko tää? Ei, se on sen vieressä. No. Nyt on ensimmäistä palloa, mikä tulee eteen. Se on aika hyvä alku. Vai mitä? No sillä pääsis ja melkein jonnekin mestaruuskisaan. Onks tämä? Okei, asuu. Asui. Moi. Mikä voi? Joo, sä voisit. Melkein. Vielä jatkuu semmoisen toisen vartin verran tää peli. On sitä mustaa kun lyöt siinä. Sen valkoisen vieressä. Justiin. Hyvä. Siitä on hyvä lähteä. No vei se pois. No eikä se enää. Se oli mahti. Ja se on käsipallo. Hei muu. Älä huijaa. Siinä on ketään enemmän kuin lakisalli. Tärkeintä on voittoa, että mä voin. Nyt jäi, siellä on perunamuustit valmiina. Kun lihapullat sekaan vaan se on. Ei. Jatka roikkaa. Mies maassa. Ei siitä tarvii polta kantaa. No silmäpeukalo pärjää. Se ei sitä ainakaan käsipallo. Ai joo, maaltakin vois. Ei. Mikä tää? Se on 14. Hyvä. Se on vuosi. Se vihreä nyt. Ainakin meistä. Kai tästä jotain näkee. Ei asunut vuosi. Kuka enää?
Et maalannut, hävisit. Ja pussimies on voittaja.